Kyllä se melkein siinä on. Puhelu! Allun puhelimessa, Allu puhelimessa. Hurskaana tässä terve. Terves, pomo vaan, joo, moi. Moi, ootko töissä? Juu, täällä mettähommissa ollaan täyttä häkää. Yksikö oot? Oi, yksin. Joo. Juu, perkele tulee paljon halvemmaksi tulee, kun itsekseen tässä tekee. Koska se on valmista? Ai valmista? Niin. No perjantaina tässä. Ensi perjantaina pitäisi olla valmis ja ensimmäisen oksan katkasi ja... No ehditkö yhden telkkarin korjata? Ja mikä? Telkkarin. Onhan mulla nyt sen verran aikaa, että mä nyt TV voin korjata. Onko se sitä uutta mallistoa, minkä juuri myit? Joo, sitä kiinalaista sekundaa. Joo. Missä se on se osoite? Vieteriin. Aivan. No minä lähden saman tien, niin saadaan pojalle TV-illaksi, kun matsikin tulee. Ja... Joo. Kyllä. Minä menen. Oh. TVhän on mun ammattilainen. Perkele, jäi havuja kurkku. Hienot on maisemat kyllä. Kyllä rikkaat osaa. Kyllä ne osaa. Jaa, että TVtä pitäisi pojalle mennä laittaa. Perkele. Perkele, tässähän se on. Selkä poikki! Nyt ovikello soi. No hei, katos hauskaa. Päivää vaan rouva. Täällähän on lämmin vastaanotto. Tervetuloa ja käykää taloksi ihan olkaa kotonanne. Ja talon herraa varmaan täällä jossain. Joo. Kiitoksia. Onko taloisäntää paikalla? Kuka? Teillä oli telkkari kuulemma rikki. Kyllä, telkkari on rikki. Noi karvalakkimallit ei kauan kestä. Joo, näinhän se on. Anteeksi muuten, että tälleen osusin sisään, mutta teidän mummi oli niin mukava, että hän päästi minut ovesta sisään ja minä tulin sitten omin neuvoin. Joo, mä asun yksin, että mummo on ollut kuolleena jo 10 vuotta, että aika vitun pelottavaa tommonen on. Jaa, nämä on näitä meidän uusimpia malleja kyllä. Että ei näissä pitäisi olla mitään vikaa, mutta kyllä näissä tietenkin omia mallivalmistevikoja on. No, eiköhän me se korjata, että jos keskiviikkoon asti voidaan pitää, niin kyllä meidän vika siihen mennessä löydetään. Kyllä nämä on aika yksinkertaisia loppujen lopuksi, kun nämä oppii tuntemaan. Jaa, nämä on aika monimutkaisia on varmasti nämä töiset. Ei vielä koskaan yhtä takaisin. Joo, katsotaan. Missä se vika piilee?
kyllä auki. Niin. Mikä täällä on? Valo! No nyt hän näkee jo paljon paremmin. Perkele, miten nämä TVt saa auki, saatana? Koska on TVtä korjannut? Perkele, minä en tiedä näistä mitään, saatana. Asiakas minulle maksaa, niin kyllä minä tämän korjaan. Pitää vaan katsoa sisään ja... Joo, kyllähän nämä nyt keinot keksii tämmönen mökin. No avataan! No niin, aukeshan tämä. Täällä kyllä mitään näy. Ei tää kyllä varmaan hajalla oo. Minä näen mitään. Sisään. Ai terve, terve. Ihan vaan, että onko minun televisio valmis, kun minä... En mä tarvitse tätä kuntoon saada kyllä, että suosittelen, että maahan tuojalle viet. Jatka, mä tapaan sut. Hyvä juttu.